Kuhiseeko näppäimistösi bakteereja? Onko kännykässäsi sinne kuulumattomia eliöitä? Kaipaako likainen kaukosäädin pikaista puhdistusta? Kun haluat puhdasta, valitse CyberClean. Uusi vallankumouksellinen puhdistusaine elektroniikkalaitteille. Näppäimistön avaaminen puhdistusta varten on lähes mahdotonta, mutta CyberCleanin voit yksinkertaisesti vain painaa näppäimistölle ja se tunkeutuu ahtaimmillekin alueille vetäen pois lian ja pölyn sekä tappaen samalla bakteerit muutamassa sekunnissa. CyberClean mahtuu joustavan koostumuksensa ansiosta lähes mihin tahansa rakoon ja se tulee takaisin täysin ehjänä joka kerta ja lika on poissa. Tuote on testattu laboratoriossa ja se on osoittautunut bakteereita tappavaksi. Voit puhdistaa ja desinfioida digitaalikamerat, musiikkisoittimet tai toimiston puhelimet ja varmistua siitä, että niiden käyttö on turvallista. Tuotteen salaisuus on sen patentoitu koostumus, joka läpäisee tiukatkin raot poistaen lian ja tappaen kosketuksessa olevat bakteerit. CyberClean desinfioi ja puhdistaa elektroniikan jättäen sen puhtaaksi ja hyvän tuoksuiseksi. Dirt and crumbs get trapped in my laptop all the time, but with CyberClean, I press it on and the mess is gone. CyberClean on helppo ottaa mukaan matkalle, eikä se ole pelkästään elektroniikalle, vaan sopii hyvin myös lelujen, kynien tai vaikkapa avaimien puhdistamiseen. Parasta on, että se ei jätä tahmeavintaa jälkeensä, joten se sopii herkällekin elektroniikalle. Kaiken lisäksi voit käyttää sitä uudelleen ja uudelleen. Unohda vanhanaikaiset niksit ja siirry vaivattoman ja yksinkertaisen puhdistuksen vuosisadalle.